Äidessä kaupassa. Sitten sinne tuli mun entinen poikakaveri. Niin, sit mä menin sinne kauppaan sinne jollekin karkkihyllylle. Sitten sinne arvaa mitä siellä oli käynyt. No. Pähkinät oli siirretty joku karkkihyllylle. Mitä? No niin, sitä minäkin. Siis aina vähän on. Siis karkkihyllyssä. Niin, siis miten ne luulee, kun löydän jotain pähkinöitä jostain karkkihyllystä? Kuka sieltä etsii? Kai se mit valittaa sen. No joo, jumalauta mua kyrsiin. Voi ihan oikeesti. Siis Siis kaikki on mennyt kuolemaan saata.